No niin, morjesta morjesta. Lähdetään nyt seikkaileen sitten. Lähdetään sitten seikkailemaan sitten. Katsotaan sitten New Games, tosta New Games ja miten me seikkaillaan tässä sitten. Miten tässä seikkaillaan? No niin, tervetuloa sitten taikamaailmaan. Nyt tästä ruvetaan kattoon sitten, minkälainen hahmo tästä sitten, minkälainen hahmo tästä sitten kehittyy tästä taikari tästä tyypistä, että minkälainen se voisi olla tää. Tällainen sitten tää voisi olla, ei. No ei, ihan ei oo, no hiukset ei ainakaan sovi tohon systeemiin. No ei mikään kikkarapää, mitään tämmöstä, ei. Hitsi ei. Ei. No eikö nyt yhtään pitkähiuksista saa? No ei sitten saa. Ei saa pitkähiuksista. No ei voi mitään, kun ei saa pitkähiuksista, niin ei saa. Niillä pitää mennä mitä on tarjolla. Katsotaan, ei tollasta. Sliipattua tukkaa, ei. No ei tollastakaan. Tää on ehkä ainoa näistä paras, mitä nyt tällä hetkellä saa. Parempaa ei saa. Kun mä olisin pitkätukkasen ottanut, mutta kun ei saa. Näin se menee. Vai mikä tää on sitten? No, mennään tällä sitten. Kun ei muuta, niin mennään vaikka tällä sitten. Ei mennäkään. Eikö tätä parempaa nyt sitten saa? No, ei saa. On vähän surkeeta, kun ei voi tuota hiustyyliä valita, että kuinka pitkään hiukset siitä haluaa, niin mä ottaisin niin semmoisen kuin sais, mutta kun ei saa, niin ei saa. Näillä pitää mennä, mitä on tässä valittavina. Mikähän näissä sitten olisi hyvää? No, otetaan tää sitten. Mennään sitten tällä näin. Tossa on se hiustyyli, tolla mennään. Sillä mennään, sillä. No ei tommosia, ei. No ei. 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 Morjes. Oi morjes. Oi morjes. Oi morjes. Ei. Ei mitään tuollaista. Ei siankärsää nyt oteta sitten. Ei pulloposki, ei mitään pulloposkea oteta nyt. Tolla mennään. Toi on nyt noista. Tosta laitetaan noin. Sitten, no niin, nyt päästään vauhtiin. No niin, alkaa jo sujuun. Kyllähän täältä sitten saa. Juman kautta, kun päästään vauhtiin. No niin. Ai, kun pääsee vauhtiin. No niin. Nyt alkaa lyyti kirjoittaa. Ei. Onks toi nyt? Voi morjes näitä. Hei!
tossa olisi aika hyvä. Hiukset ponnarilla, se on aika hyvä. Ei. No voi morjes. Toi on kyllä niin, että voi morjes kun naurattaa. Noni, siinä se on. Siinä se on. Se on siinä. Ei. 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 Tos nyt kun mä löydän semmosen hyvän jutun. Ei tommosta. Ei. Toi on hyvä, tolla mennään. Sitten. Mites noi kulmakarvat sitten? Joo, siinä on hyvä. Löytyy heti. Mitäs sitten? Pitäis keksiä toi nimi. Nyt pitäis keksiä tää nimi. Hitto kun mikä olisi semmonen. Nyt pitäis keksiä nimi. Ei mitään Jackia voi laittaa. Joku hyvä tämmönen. Nyt pitäis keksiä joku hyvä nimi. Ei mitään Tiger Jackia laiteta sinne. Ei se oo mikään velho. Ei Tiger Jack oo mikään velho. Ei Tiger Jack oo mikään velho, kun se on se on intiaani. Tiger Jack on intiaani eikä mikään saakutin velhoilija. Oikeesti se kuuluu Texwilleriin. Intiaaneihin on Tiger Jack. Se ei kuulu mihinkään velhoilijaan. Joku semmonen velho, vähän niinku mikä olisi semmonen velhoilijan nimi. Mikä se voisi olla sitten? Joku hyvä. Mikä se voisi olla? Mä katson tosta. Mä kirjoitan tänne sitten. No ei. Mikähän se voisi olla semmonen hyvä?
Mä yritän katsoa just velhonimiä tässä justiin. Kari Jenkkiis. Sellainen Kari Jenkkiis. Albatrossi tuulessa liehuu, mutta ei. Mä yritän keksiä just. Mites se? Ei se voi sekään olla. Mulle tuli mieleen se niinku Edward Moore. Mut sekin on joku pelaaja tai kirja, ei sekään ole hyvä laittaa. Ei sekään ole hyvä. Hitsi kun ei oikein nyt keksi nimeä, mikä on semmonen vetävä nimi. Kun ei vaan nyt keksi. Niin, mä katoin sitä äsken, että se olisi kuulosti hyvälle, mutta en mä sitä laita. Ei mitään ihan pilipali nimeäkään voi laittaa. Etunimi. Yeah. No just. Steven Moore on kanadalainen jääkiekkopelaaja. Eihän sekään mikään velho voi olla. Just. Steven Moore. Justiinsa, mä olisin keksinyt Steven Moore, mutta sekin on joku jääkiekkopelaaja, niin ei se voi mikään velho olla. Steven Eaglekin, niin ei sekään voi hyvä olla mikään sellainen. Hitto kun nimet on nyt vaikea keksiä. Semmonen nimi, mikä ei ole oikein missään. Semmonen hyvä, mikä olisi joku hyvä parempi velhonimi. En mä nyt keksi mitään. Laitetaanko sitten Jaska Tumpelo sitten? Jaska Tumpelo velhonimeksi. Laitetaan sitten se. Jos ei muuta keksitä, niin laitetaan se. Jaska Tumpelo.
Sitten laitetaan sukunimeksi Tumpelo ja laitetaan nimeksi Jaska vaikka. Kun ei muuta keksitä, niin se voi olla hyvä sitten. Laitetaan se sitten, kun ei muuta nyt keksitä sitten. Niin. Eikö se voisi olla hyvä? Mä katson mikä se olisi. Ei tää nyt toimi. Ei edes Google-kääntäjäkään toimi, kun mä olisin kattonut mikä se mikä se sitten olisi englanniksi. Ois toi Jaska ollut sitten englanniksi, mutta ei toimi nyt sitten. No mä tiedän, onko se Jack, mutta onko Jaska sitten Jack? No laitetaan sitten. Ei kun pistetään toi isolla toi yksi kirjain tosta. Noin. Jack Moore. Noin, mä laitan Jack Moore sitten. Näin se menee. Se on siinä. Mitäs tässä nyt pitäisi sitten tehdä? Mistä me katsotaan noi äänet? Mistä ne puheäänet tulee? Missä tämän velhon puheääni tulee, ettei se ole joku... Mistä se tiedetään, kun tää puhuu, niin millä sen puheääni kuulostaa? Mistä me voidaan se katsoa? Mistä se voidaan nyt sitten katsoa se puheääni? Miltä se kuulostaa sen puheääni? I am indeed a student, but I could very well be able to help. That was quite something. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I believe I'm really I am indeed a student. Ei I mitään. could very well be able to... That was quite something. A few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. That was quite something. A few cobwebs and some dust. Nothing to... I am indeed a student, but I could very well be able to help. I'm eager to get to Hogsmeade. It was one... That was I am indeed a student. A few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. That was quite something. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Ei. A few cobwebs and some Toi on dust. hyvä. Nothing to be concerned about. Ja tästä siitä lähtee, Jack Moore lähtee liikkeelle sitten. Noniin, meidän uusi velho on Jack Moore. Jack Moore tulee sieltä sitten. Ja näin, Jack Moore lähtee liikkeelle sitten. Näin. Näin se lähtee. Jack Moore, sieltä tulee. Noin. Jäkitteli. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh,
Eleazar! George, glad my rather Näin. cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre-goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here. Näin. Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. No niin, nyt päästiin lähtee sitten seikkailemaan sitten. Mut tässä ei sitten pyssyt paukukkaan. Ei pyssyt paukus sitten tässä pelissä, vaan tässä ollaan sitten. Vaan taikaa mennään sitten. Ja siellä joku kattelee heti siellä kattelee ja lähti kun pienu Saharaan siitä. Sitten. Näin. Tästä alkaa velhoseikkailu sitten. Kaikille velhon ystäville, jotka on odottanut kuin kuuta nousevaa velhopeliä, niin tästä se alkaa sitten. Tästä lähtee velhopeli kaikille velhon ystäville. Tervetuloa kaikki katselemaan velhopeliä! Tästä se lähtee. Tätä olette odottaneet varmastikin. Tästä se sitten lähtee sitten. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is... Mut täytyy nyt katsoa sitten se, että mihin, että päästään oikeeseen sinne niihin kun tulee se tietty kohta tässä sitten, että valitaan se, että mihin ryhmään kuulutaan, niin ettei jouduta väärään ryhmään sitten, kun meidän täytyy tiettyyn päästä sitten. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years Näin. now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I Että dare say it's näin. one of the reasons he's risen so far at the ministry. Ei sitä suoraan saa valita sitä, että mihin tässä kuulutaan. I have. Opinions differ. Mutta katsotaan nyt kun päästään vauhtiin tässä sitten. Eikö tääkin ollut avoimen maailman peli? My colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who Eleazar. alerted his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, Kai siinä jotain saa valita, mutta kun ne pitää englanniksi, on ne kysymykset siinä. Niin pitää osata oikein katsoa ne kysymykset englanniksi, mutta kun mä en niistä tiedä sitten, kun on englanniksi, niin se on vähän hankalaa sitten valita siitä sitten oikeassa järjestyksessä ne, mitä kysymyksiä siinä kysytäänkin. Että mikä on sitten se, mihin sitten valitaan sitten. Että sitten jos ottaa ne väärät valinnat sitten englanniksi, niin sitten joutuu ihan muualle, kun ei tiedä, mitä siinä kysytään, kun ei ymmärrä englantia. Että näin se menee. Pitää mennä sitten sillä, että valitaan vaan joku, mikä teksti kuulostaa, mikä teksti on niin kuin parempi. Merlin's beard. How did you... Wait! We did. Ju. Cham, bam, bam, bam. The key!
No niin. Are you all right? No niin. You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. No niin, hörppää se nyt se vihreä litku naamariin ja sit mennään. Vaikka mahassa voi vähän kiertääkin, mutta ota litku naamariin, niin että pärjäillään. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon Näin. would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a portkey. Portkey? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why. Täällä ei ole mitään. No, seurataan sitten professoria sitten. How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. The portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right, and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Katsotaan nyt, mitä tässä pitää tehdä sitten. Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Tullaan, bro. No niin. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. Yeah. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. No tuun nyt sieltä sitten, mä meen täällä jo. Why was your wife searching for evidence of lost magic? Such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. Oi, ruukut meni What rikki. really matters is the one who wields it. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Ei sinne, Let's ruukku. see some of that one work you were practicing. Focus on the center. No niin, saimme sen rikki sen ruukun.
Excellent. Excellent. That was a bit rougher than I'd expected. Your one-foot's improving with every cast. Thank you. Pistetään oi kun ruukut menee kun. Se nyt paukuttelee menemään. Up there. We're close now. It's just Oi, ruhku meni jo. Ruukku rikkoutui, kun hän paukuttelee sauvalla vaan. Ruukut meni rikki. steady yourself. Reparo. Almost there. Someone built this here. I suspect they've added privacy. Nohoi. Portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Tähän hittoon nyt pitäis yrittää etsiä jotakin. Tähän pitäis nyt etsiä. Hitto. Professor, this statue. This may have been his home. Nohoi kun paukutetaan menemään kaikki rikki vaan. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the Portkey container. What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. Hello?
It can't be. Just a moment. Just a moment. Pieni hetki vain, minä tulen. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Will Wife's Portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. How many vaults are there? Hundreds. In fact, we'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? Noin. They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have Heti tässä lähdettiin service. oikein kunnolla menemään. You want to take a breath? A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults. Hitto mikä ajelu, voi morjes. Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in Eikä mitään turvapöytä eikä mitään, kun painetaan vaan menemään niin, että lähtee. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw in the Portkey container. Nonni, Darker. katsotaan. I saw that same glow. Kiitos lahjoittaneelle. What was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Vault 12. Thank you for your help.
No, ja avataan sieltä semmonen. Onko täällä muita, mitä muita voidaan avata? Ei. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like Katsotaas nyt sitten. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Revelio. There! I saw something. Move a bit closer and try again. The door. Well, that's a start. Revelio. Symbol again. Revelio. Suppose you see a way to... I do. Revelio. That symbol has the same glow as the one I saw on the Portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Lumos! This is no ordinary vault. Revelio. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean earn our way out? I do, Revelio. but to what end I can't say. Stay Revelio. close. There will be no disapparating Revelio. if things go poorly. Not out of Gringotts. Revelio. Revelio. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Jaa. Ei saa kuluttaa koko ajan noita. Mä haluan, että saa niinku paukuttaa menemään niin paljon kuin sielu sietää, niin ei saa paukuttaa menemään. Pitää sitten käyttää voimia tarpeeksi. Ei saa paukuttaa ihan turhaan tässä menemään, niin kuin mä äsken paukuttelin menemään niin kuin huvittaa, mutta ei saa paukuttaa. No, täytyy yrittää olla sitten, ei saa, katsotaan nyt miten se tarina menee sit, jos mä paukuttelen liikaa menemään. What statue? Näin se menee. See some sort of statue, but only as a Että reflection jos of the floor. turhaan taikoja niinku pistelee menemään, niin miten se vaikuttaa tässä pelissä. No katsotaan. There must be something to that reflection you're seeing. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It
does follow the light. Sitten. Mitä sitten täytyy tehdä? Oi. Ei hitto, mä en tiedä mitä tässä pitää tehdä, mulla ei hajuukaan. Ei hitto kun tulee, saa. Lumos. Revelio. Lumos. Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem... Ah, that's where they're leading me. That glow again. Lumos. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. Revelio. Protego. I need to align these statues with their reflections. Lumos. Perhaps I need to get them all to stand at once. Oi hitto. Nyt ne tulee kaikki kerralla. Huhhuh. Tutum. Oi, kun tulee.
Oi, Harry, ei! Hitto! Ui, saakutti kun saapataan! Ei juman kautta kun tulee pataan! Voimat loppu kesken! Voimat loppu kesken. Noniin, voimat loppu kesken. Noniin, voimat loppu kesken. Sinne lähdettiin. Voimat loppu kesken. Ei auttanut mitään. Sinne lähdettiin kun luikaus. Loppu voimat kesken eikä auttanut mitään. Vaikka kuinka sinä yritti ampua menemään, niin ei auttanut. Voimat loppu kesken. Ai saakutti kun tulee iskuja sieltä. No niin, ja sieltä tuli isku taas. Samperi. No ja iskua selkään, ei voi mitään, juomaa. Kuka iskee? Noniin, ja se iski sieltä. Joku iskee taas kohta. Joku ritari tulee ja iskee! Vittu kun se ampuu vääriä ritareita! Älä nyt niitä kattele, kun sun pitää katsoa se ensimmäinen, joka tulee sieltä päälle. Paskiaine.
Ei se oo, ei tästä. Oi ei saamari, tästä tuu mitään, ei tästä tuu mitään. Noniin ja taas. Isku tulee vyölle. Ei tästä tule mitään. Isamperi, ei tästä tule mitään. No ja iskut tuli sieltä. Ei lähdetty vielä kylmäksi, mutta kohta taas lähetään. No ja selkää sieltä ja sinne lähdettiin. Ei tästä tule mitään. Kolmio, mä oon painanut niin pirusti sitä kolmioa. Mutta ei se, mä oon painanut sitä niin paljon kuin lähtee sitä kolmioa, mutta ei se hyödytä mitään. Pitäis osata englantia, niin tää voisi olla parempi. Kun englannin taito on just ykkösen, meikäläisen englannin taito. No niin, iskut tuli taas. No ei, se iski selkään. Se iski selkään. Ei tästä mitään tuu. Heti on tämmönen kohtaus, mistä ei tiedä Erkkikään mitään. Vaikka kuinka painetaan suojausta, niin ei tästä... Ja ampuu väärää! Sitä sun piti ampua. Mä en saanut vielä yhtään hommia tehtyä. No ja sieltä iskettiin, hienosti iskettiin. Tossa pitää 3 kohtaa osua tehdä näin. Ja vieläkään ei oo tehty ainuttakaan. Vaikka mä kuinka painan kolmioon, niin ei se... Mä en tiedä tästä, että mikä tässä on. Mitä tässä nyt pitää tehdä? Ei mitään hajuu.
Suojaa itsees painamalla kolmioon, mutta kun mä painan kolmioon tässä nyt. No ja sieltä tultiin taas. Painettiin selkää. Miten tää on tällainen kohtaus paiskattu tähän peliin heti, mistä ei tiedä Erkkikään yhtään mitään? Tästä ei ota pirukaan selvää, että mitä tässä pitää tehdä. Ei vieläkään mene oikein. Ei vieläkään. Ei tästä tuu mitään. No ei se toimi. Ei tuu mitään. No ei tapahdu mitään. No. Ei toimi. Ei vaan. Kerta kaikkiaan ei toimi. Ei. Ei ja selkää vedettiin. Ja viimeistä pulloa viedään. Viimeistä pulloa vietiin. Sinne loppu voimatkin. Näin. Näin se menee. Peli menis paremmin. Peli menis paremmin, jos osais sitä englantia edes vähäsenkään. Kun mä en tiedä englannista oikein yhtään, mitä mä pelaan vain. Niinku pelaan vain, mutta niinku. Noni, mihin se nyt joutui sitten? No justiin. Mihin sitä nyt pudottiin? Näin se menee. No en mäkään tossakaan tiennyt sitä, että sitä nappia pitää pohjassa siinä äskeisessäkään hommassani. En tiennyt, että nappia pitää pohjassa. Velhopeli oli kuin ritaripeli, ei juman kautta. Näin se menee. Kyllä nyt pikkusen pitäisi oppia englantia tai muita juttuja, mutta... There you
Mutta meikäläinen ei oo oppinut. Ei vaan oppinut. What is this place? I don't know. Näin se menee. But I found this floating above that basin. Näin se menee. Kun ei oppinut, niin ei oppinut. Näin. Ei sille vaan voi mitään, kun ei opi, niin ei opi. Näin. Meikällä oli luokan ainoa semmonen, joka ei oppinut yhtään mitään koulussa. Ja sitten kun mentiin yläasteelle, niin sitä vähemmänkään oppinut mitään. Ainoa mitä meikäläinen osasi tehdä niin kolttosia vaan koulussa. Laittaa palinarulla pulpetit yhteen ja laittaa nastoja saippuoihin ja kaikkea tällaista. En mitään muuta. Semmoista vaan. Että näin. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of semmonen. And the responsibility that accompanies it. Pääsin ihan jotenkin armeijasta pääsin, mutta kyllä mä sielläkin pistin armeijassa yhden tuolin pöytään kiinni paalinarulla. Ja sitten se meikäläisen tuvan yksi varusmies sai vielä peukaloon haavan, kun se meni puukolla leikkaamaan sen paalinarun irti, niin sitten se sai vielä haavan siitä peukaloonsa sen takia, kun mä olin laittanut sen paalinarun kiinni. Yhden tuolin pöytään kiinni paalinarulla ja sitten kun sitä katkaistiin, niin tuli haaveri peukaloon. Tällaisia kolttosia meikäläinen harrastaa. And perhaps George died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were all rather different. Ja sitten meikäläinen konahteli siellä, tein ton konamukinkin itselleni. Jos kaikki tietää mikä on konamuki. Konamuki tehdään tosta limupullosta. Tämmöisestä limupullosta tehdään konamuki. Leikataan pullo keskeltä kahtia ja sitten katsotaan, että ei ole teräviä reunoja ja se on konajuomamuki. Näin. Semmoisen tuli käytettyä sitten aika lailla. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Mutta nyt katsotaan mihin tästä johtaa tää peli, kun pitäis vaan päästä eteenpäin tässä pelissä. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. No just heti alkuun tulee tämmöiset kauheet.
No niin, professori. Tule nyt. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. No. Nyt tulee tsuk tsuk juna. Tsuk tsuk juna. Put puduru. Tsuk tsuk juna. Noin! Wow. No niin, tästä se lähtee. Tästä se lähtee sitten eteenpäin. Noniin. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Nyt tulee se kohta. Nyt täytyy onnistua tässä. No niin, nyt tässä pitää onnistua. Näin, katsotaan. Mihin tupaan tässä joudutaan? Phineas, Nigellus, Black. Serve to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Noniin, nyt katsotaan mihin tupaan tässä joudutaan. Että siihen malliin. Professor Weasley, we've one more to be sorted. Katsotaan, että mihin tässä luikahdetaan. Just in time. Have a seat. Nyt katsotaan mihin tupaan se luikahtaa. Sitten. Ah, yes. No A bit niin. older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Että mihin tupaan luikahtaa. Expectations.
Nyt mä en osaa ei oikein osaa, että kumpaa pitäisi valita, että kumpaan tupaan luikahtaa. Vaikea valinta. Se on vaikea valinta, mutta mä otan tän ton. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer. En tiedä sitten, menikö oikein, mutta se näkee sitten. Liian vaikea. No kun ei osaa englantia, niin se on se vaikea. Totta kai kun ei osaa englantia. I wonder. I detect something in you. A certain sense of... what is it? Hitto, kun tästä on vaikea valita, kun en tiedä näistä yhtään mitään. Hitto on vaikea valinta. Koita lukea, justiin niin. Hitto, kun on vaikea valita, kun ei tuosta tekstistä ymmärrä niinku piruakaan, että mitä se kysyy. Kun ei ole mitään hajua. Mä valitsen vain nyt jonkun tästä sitten. Näin se menee. Näin se vaan menee. Ihan valitaan vaan joku vaan. Kun ei ymmärrä, niin ei ymmärrä. Tosta vaan. I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. You have the ability. Google-kääntäjä. No ei tässä nyt saa Google-kääntäjää millään. Ei saa Google-kääntäjää käyttöön tässä millään. Ja kännykässä se ei toimi varsinkaan se Google-kääntäjä yhtään, kun mä oon koittanut, niin se... Sinne jouduttiin nyt sitten. Tadää! Sinne jouduttiin. Sinne mentiin, että pätkähtää. Ei hetkinen, mikä se on se? Onko se, hetkinen, mikä täällä on rotta? Käärme se ei ainakaan ole rotta, se ei oo. Onko se leijona vai onko se tää? Se on tää. Possess a willingness to forge ahead alone when you must. Onks tää nyt se kunnollinen? Sitten otetaan tää. Sinne mentiin. Käytä sanakirjaa, niin voisit jotain oppia. Ei mulla ole sanakirjaa. Ei oo sanakirjaa ollenkaan. Ei menty mihinkään rottiin nyt. Mentiin leijoniin. Eikä menty rottiin. Mut näin se menee. Enough! It's not as though I've banned flying altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. Mulla on 23 iltapäivää sinne. You will have plenty to do before classes begin tomorrow. Näin. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. Nyt jouduttiin sinne leijoniin. En mä tiedä mitä se leijonat on, mutta sinne tiikeriin leijonaan mikä se onkaan sitten, niin sinne jouduttiin. Tai mentiin sinne, ei nyt jouduttu, mutta mentiin sinne. Mentiin sinne sitten. It's most uncommon for a student to begin as a fifth year. This should be quite an adventure.
I'm looking forward to Ei it. saatana. I remember the first time I entered Mutta the joo. common room after being sorted. You were a griffin. Että semmonen tapaus. Never could remember the password when I was a girl, however. Password? Password? D. Password is Grata Domum. Grata Domum. You may enter. Että sellaista. Semmoista tällä kertaa ei tiedetty sitten, että mihin tässä joutuu, mutta kai tää jotenkin tässä selvitään tässä pelissä. Tai sitten ei selvitä. Näin se menee. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Näin se menee. Tällainen peli oli tää. Ja näin se menee. Looks like everyone's gone. Milloin Lego Harry Potter live? Nyt yritetään selvittää, mikä tämän pelin juoni on sitten. Which way is the common room? Revelio. Ylös äkkiä. Ylös äkkiä. Vieläkö kerran ylös? No ei mennä enempää. Mennään tästä alas vaan. Arkku auki. No ei saa arkua auki. Levelit puuttuu. Levelit puuttuu vaan. Syötiin siitä omenat naamariin. Mennään jutteleen tälle. Noniin, jutellaan sille. Kultasiivessä. Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. I'm Cressida. Pleasure to meet you, Cressida. Splendidly theatrical. Miksi hahmolla on naisen ääni? Last evening, made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? Kultasiipeen kuulutkin. I'm not sure I'd say that, but I did study with him a little before we arrived. Näin se menee. Blast! I was hoping he might have given you some advice on non-verbal casting. Vastaa sille vaan. Nyt katsotaan miten tää lähtee. Miten tää lähtee tää peli tästä etenemään. Mulla ei oo hajuukat tästä. Hetkinen. A little more practice ought to do it. I practiced all summer. I can cast spells more complicated than this one without speaking. What's so difficult about this one? Siitä menee hermot, kun mä sanon, että pitää harjoitella, niin hitto siltä luikahtaa hermot, kun mä... Siinä pitäis melkein luikati hermot, kun mä käskin se harjoitella vaan. Thanks more. I'm simply trying to get ahead of the game. Luikattaa hahmot. Well, good luck with it. It was nice to meet you, Cressida. You as well. Enjoy your first day. Made the mistake. I don't want to do anything for the thrill. Noniin. Why is everyone so highly strung? It's perfectly safe.
Mitä se nyt siellä hymyilee? Hello! I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower. From the outside. Gringotts. Goodness. I'm Nellie, by the way. Nellie Ogspire. I've heard rumors about what happened to you on your way to Hogwarts. Is it true? About the dragon? Mitään ei tajuta. It's true. I was almost killed. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. How awful for you. And of course, that poor man from the Ministry. But still, you got to see a dragon. Anyway, you've certainly brought some much needed Näin se excitement to menee. Gryffindor. And Hogwarts for that. Näin se menee. Selittely vaan jatkuu. I'd imagine most students have never seen a dragon. Have you? Goodness no. En tiedä, otinko mä taas väärän mitä mä kyselen siltä. Kun ei oo haju, en tiedä mitä toi kysyy. Ei opi, kun ei viitti opetella. Ei se oo siitä viittimisestä kiinni. Vaan siitä, että vaikka kuinka yrittää, niin se ei vaan jää mitään päähän. Sen on huomattu. Näin se menee. Ei jää mitään. I'm sure I'll be seeing you around. Vaikka kuinka yrittää, niin siitä ei tule tulosta. Scale your next tower. You never know. Bye for now. No, pääseekö se? Hitto se hyppäsi ton oikein korkealle. Miten se voi tonne hypätä ja... Se pääsikin sinne sitten. Miksei tää vois hypätä tonne ylös? Luikauksella hyppää tonne, mutta... Ei vaan voi. Tulipas nälkä. Sure you don't want to try it? Brewed it myself. Hello, you're the new 5th year. Pleased to meet you. I'm Gareth Weasley. Heard about your travels. Gareth Weasley. Can't believe it. Glad you and Fig are all right. Is it true that someone from the Ministry was with you in the carriage? Oh, yes. A friend of Professor Fig's. Oh, didn't mean to pry. Nasty business, dragons. Again, very glad you're here. Thank you, Gareth. So am I. Are you related to Professor Weasley? I am. She's my aunt. Must be nice having an aunt for a professor. You'd think so, wouldn't you? Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Kyllä mä yritin... She means well, and she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. Are you having butterbeer for breakfast? Oh no. I've been perfecting a recipe I came up with over the summer. I'm almost there. Based on some reactions, it may need a bit more work. Näin. Milloin NRiä? En tiedä vielä. Are you having butterbeer for breakfast? Oh no. I've been perfecting a recipe I came up with over the summer. Almost there. Based on some reactions, it may need a bit more work. Lähdetään noin. It was nice meeting you, Gareth, and thank you for the insights on your aunt. Pleasure to meet you as well. Good luck today. New Gryffindor. Professor Weasley's waiting for you outside the common room. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. Pyssyt paukkuu nyt. First day at Hogwarts. Kyyrystä. Now, in light of your unique situation, joining us. Laita taikasauva paukkumaan. Taikasauva paukkumaan. Niinku pyssyt paukkuu vaan. OWLs at the end of the year.
OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the department. Nyt katsotaan mitä tässä pitää tehdä. We've devised something extraordinary to ensure your success. Mitähän tässä pitää tehdä? Ei mitään vielä tietoa. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you Pelaan Doomia. Mä oon pelannut kyllä Doomia, mutta en ole pitkään aikaa sitä pelannut. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? No niin, katsotaan nyt sitten mihin tässä pitää mennä. Ei oo mitään hajuu vielä, mihin tässä pitäisi mennä. No, katsotaan. Ai, sitä pitää seurata. Sen kanssa pitää nyt mennä sitten. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up! Ah, the guide appears to have some information for you about that painting of poor Barufio. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. Revelio. Ei ollut mitään hajua, mitä häntä. Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Bye bye bye. Revelio. Ei ollut mitään hajua, mitä tuossa äsken tapahtui. No time to waste. You've classes to attend. Ai, sen sai auki. Sieltä ei tullut oikein mitään. En tiedä mitä sieltä tuli, mutta tuli nyt jotain. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Ei mitään hajua, mitä mä nyt oon tekemässä. Ei mitään hajua. Mitä tässä nyt pitäisi tehdä? No, lähdettiin sinne sitten. Mä en tiedä mihin se nyt meni, mutta mentiin nyt jonnekin. Se meni nyt jonnekin, mutta ei ole mitään tietoa, mihin sitä luikahdettiin. Ei voi mitään. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall.
Miksi en mä oo pelannut Doomia pitkään, täytyy mun pitää etsiä se Doomi. Muistaakseni mä en oo sitä pistänyt vaihtoon sitä Doomia. Että näin. Tarkistetaan, että onko se pistetty vaihtoon. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes. Doomissa on äijänmusaa, mutta siitä voi tulla sanomista niistä musiikeista, vaikka olisi kuinka äijänmusaa. Että striimipelaajalla ei ole oikeutettu niihin pelimusiikkeihin. Että näin. Näin se menee. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that. Laitan musat pois. Täytyy katsoa ne musat pois sitten, kun pelailee. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes. Juu. Selittää. Hitto kun tässä selitetään nyt niin saakutisti, eikä tässä pääse touhuilemaan niin paljon kuin lähtee. Thank you, Professor. No niin. Tässä ei tapahdu oikein mitään, tämmöistä tylsää selittelyä tässä ja ihmettelyä. Ja tästä odottelua. Saisi tulla vaan toimintaa ja kauheasti mennään eteenpäin kun lähtee, mutta ei. Saa ihmetellä ja ihmetellään vaan. Se nyt jaksaa jauhaa puhetta. Nonni. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Yes, you seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. Joo, tässä vaan odotellaan ja katsellaan ja ihmetellään. Ei ole toimintaa vielä näkymässä. Herran hetkiin. Ei ole näköisellä pitkään aikaa mitään toimintaa, että mennään hurjasti ja taikasauvaan paukuttaa menemään, niin ei ole näköisellä nyt. Nyt ollaan täällä koululla, täällä talolla ja ihmetellään ja yritetään ihmetellä täällä sitten. Vielä ei ole taikasauvan paukuttelun aika. Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. Näin se menee. It will be invaluable to you. And invaluable to me. Vielä ei ole taikasauvan paukuttelun aika. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Kyllä musaa saa, kyllä musiikit saa kyllä olla pelissäkin, mutta sieltä voi tulla sitten sen pelintekijöiltä sanomista, että ei käy musiikit. Tai joku tämmönen näin, että pitää musiikit vaihtaa YouTuben omiin musiikkeihin. Että se voi tulla sieltäkin, että pelissä nämä ja nämä kohdat pelistä pitää vaihtaa musiikit. I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked. Kyllä itsellä välillä on tullut sanomista, että pitää musiikit vaihtaa tietyistä peleistä, mitä on pelannut, niin tästä kohdasta pitää tämä musiikki vaihtaa pois. Ja suositellaan, että tämmöinen ja tällainen musiikki siihen käy. Välillä on tullut sanomista.
Understood, Professor. Mutta nyt katsotaan tästä pelistä, että mitä tässä pitää tehdä. I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit Kun päästään eteenpäin tässä pelissä. wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not so subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guides map? Unfold it and have a look. Noniin. Mitäs sitten? Tähän tässä nyt pitäisi etsiä. Kumpaan tässä nyt pitää mennä? Ei mitään hajuu. Ei oo mitään hajuu, kumpaan tässä pitää mennä. Mennään tonne sitten. Sinne vaan. The map is enchanted to help you find your way. Ei mitään hajuu vieläkään. Now, sounds like you've quite a day ahead, with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Noniin. Mitäs sitten? No niin, tossa saa kirjan auki. Mitäs sitten? Mihin tässä nyt pitäisi luikahtaa sitten? Minne päin tässä nyt pitäisi sitten luikahtaa? No, mihin se kirjan sivu nyt lähti? Voi morjes, mihin se nyt pyörii? Tästäkö pitää mennä? Ei pääse. No ei siitä päästä mihinkään. No ei mennä sitten siitä, kun ei pääse, niin ei pääse. Mennään se tänne jonnekin. Ei mennä tohon. No ei tonne, ei kun pääseemme tänne. Mihin tää nyt johtaa? Kellari. Mennään kellariin, ei mennäkään. Voi morjes. No niin. Jatkuu. Täältä tullaan. Hetkinen. Mennäänkö me tästä sitten? Voi morjes, kun ei tiedä yhtään mitään nyt. No seikkaillaan täällä sitten. Katellaan vähän näitä. Revelio. Sitten seikkaillaan. Ei, tossa on tulija. Ei. Sisään vain. Would be sure to tell him how very much you despise him. Oh, my exams. One of them deserves more than If someone gets struck by a cursed broom, we do hope it's you. Ei pääse. Forget what that Hufflepuff girl said in 1420.
Mennään tonne sitten. Sinne mennään. Kartta hukassa. Tietenkin mä en tiedä tästä mitään. En mä tätä palannut enkä tiedä tästä mitään. Professor Hackett! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I can. Ainoa mistä mä tykkäsin niin oli toi työssä oppimiset, kun sieltä sai rahaa työssä oppimisesta. Pääsi ostamaan Resident Evil 2. One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just. Nyt katsotaan tätä peliä, että miten tässä pitää tehdä. Mulla ei ole hajuukaan tästä pelistä, niin katsellaan miten tää sujuu. Mitä tässä pitäisi nyt tehdä sitten. Levioso. Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprise is a weakness. As Master proved, so artfully helped me demonstrate. So, now, the basic cast. Well done. Levioso. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair... No justiinsa. Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. This should be easy. Complicate things. Levioso. You're good. Now perceptive. I know. Can't be your first. Let's just say I'm a quick learner. No niin, pääsee vähän paukuttaa. Kyllä sitä vähän pääsi paukuttaa nyt. Nyt päästiin paukuttaan. Oikein hyvin päästiin tolla sauvalla paukuttaa. Sauvaa paukuttaa, nyt hyvin päästiin. I put you on the spot and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hackett. Glad to have the opportunity to practice. No niin, nyt katsotaan. Kun päästiin sauvalla paukuttaan. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins,
is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires... No niin, katsellaan nyt sitten tätä vähän tätä You know, peliä. you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling. Näin se menee. Katsotaan minkälainen peli tää on. Ja mitään ei tajua. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Näin se menee. Joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library. You just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Voitko kertoa niillä mitä noin puhuu? Ei mulla ole hajuukaan mitä ne puhuu. Ei ole mitään hajua mitä ne puhuu. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Mulla ei ole mitään hajua, mitä tässä nyt äsken tein. Mitä mä nyt oon tehnyt. Mitähän tossa tapahtuu? Ei mitään hajua, ei mitään nyt käsitystä. No mennään nyt jonnekin vaan sitten. Mennään nyt vaan jonnekin. Pyöritetään sitäkin, pyöritään totakin sitten. Revelio. Ei sieltä tullut mitään. Ei kun saihan sen. Mikä? Jonkun laboratorio oli siellä. Vessassa ei oo mitään. Hitsi minkä näköinen lammas. Lammas on ku... Oho.
Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. No hoi, sitten katsotaan. Katsotaan. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will Pysäytys olisi kyllä hyvä. in your education on the art of charm work. But I am confident. Pysäytys olisi hyvä. Että jos joku tavara putoo, lähtee kädestä, niin se voi pysäyttää ennen kuin se hajoaa. Niin kuin, ennen kuin se on maassa niin kuin hajalla. Can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. No niin, mitäs tää partaukko yrittää selittää? Practicing obliviate on one another. Mitä se nyt yrittää naureskella ja selittää? Katsotaan. Even remember how to perform a basic summoning charm? No. Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Mitähän tässä nyt pitää oppia? Hetkinen, Hetsara Putkonen. No niin, katsotaan nyt sitten. Nohoi, se meni sieltä taas nopeasti. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. Practice, practice. Harjoittelua vaan. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Jee! Olipahan tunti. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, Milloin Lego Harry Potter live? Sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Mikäs tää on sitten? Hetkinen. Täs nyt pitää tehdä. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at that possible moment. Now, splendid! Excellent control there. Very good. Points to Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Let us see.
That is how it's done. No joo, otti 30 pistettä. No en mä sais sitäkään. 20 pistettä justiinsa. Se heittää sitä 30. No niin, nyt tulee täydet pisteet. Nonni. Joo, 50 pistettä. Very good. There we go. No ei tullu kuin 30 pistettä. Hävisin. No 110 pistettä. Let us make this a bit more interesting, shall we? Ei tullu ihan pisteitä nyt. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Watch this. 30 pistettä, justiinsa. Kolmekymmentä pistettä. Kolmekymmentä pistettä. Ja 50 pistettä! Aivan nappiin, se tuli aivan nappiin. Sekin pisti 50 pistettä. Ja 50 pistettä! Yes! Ja se... No se putos. Se putos, mutta... Very good, both of you. Well done. En tiedä, tuliko voitto siitä. Mutta pisteitä nyt kerättiin hurjasti. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to be patient with Akio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Mitä se nyt siellä kuuntelee korva kovana siellä, että mitä nää lapset täällä puhuu? Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of Opettaja kuuntelee korva tarkkana, että mitäs ne lapset puhuu? I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. No niin. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio. A word, if you would. If you're so inclined. You wanted to speak with me, Professor? Se odotti siellä kovasti, että tää ei kun partaukkeli odottaa kovasti täällä, että... Well,
An outdoor Olis competition asiaa. wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. Hänellä on asiaa meikäläiselle. Expected. You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Noni. Se on nyt tehty. Mitäs täältä sitten? Nohoi, laitetaan sille hanskakki käsiin. Noin, se voi ottaa hanskat käsiin. Noin, nyt sillä on hanskat. Pukua me ei tarvita. Kaulahuivia. Me saatais joku huivi. Ei me osata mitään. No ei me mitään hattua laiteta päähän nytte. Mut noin. Noin. Kyllä nyt hanskat täytyy olla. Mitäs sitten pitäisi tehdä? Ei on vittukossa. Siitä ei pääse pois. Nyt ollaan yksinään täällä huoneessa. Eiku. On täällä muutama oppilas. 2 oppilasta pyörii täällä vielä. Mä lähden meneen täältä. Hei, minä lähden meneen. Hello there. You're the new student, aren't you? No, en mä nyt kerkiä juttelee. Goblins, werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Se on minister's lukossa. was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. Ei tonne, mikä se oli. Ei mitään hajua. Ei ole nyt hajuukaan, että mistä mä pääsen tonne yhteen juttuun vaan. Otettiin sitä kirje sitten. Haettiin sitten semmonen. Ei saada arkkua auki. No ette te jää itto, kun te ootte nyt siinä. Mä haluun mennä pois täältä. Väärä paikka.
Hei hei kissa! Silitetäänkö myös? No niin kissa. Kissa kehrää. Se jäi siihen kehräilemään sitten se kissa kehräilee, mutta... Eiks täältä vielä... No niin, nyt me ollaan täällä jo... Missähän? Jes. Saatiin sieltä jotain. Mitä me saatiin sieltä? Otamme sitten ne käyttöön. Ottiko se ne käyttöön? Noniin. Nyt sillä on siniset hanskat luikautettu käyttöön. Ei. Revelio. Messyjä pois vaan. Mistä mä nyt pääsen tonne yhteen? Mistä hitosta mä nyt tonne huoneeseen pääsen? No. Noniin, nyt mä pääsen sinne. No niin, nyt mä sinne pääsen luikautettua. No hoi, luikautetaan tätä ulkokautta sinne sitten. Mikä kissa? Morjes, mikä kissa? Bää. Nonni. Se oli sellainen kissa. I was thinking the same thing, Deke. Harry Potteri, näpeästi, bye. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. Nyt katsotaan nyt tätä sitten. There's a good deal more to your travels here than what you've told me, isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details. Nonni. Mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments.
I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. Nopeasti. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier. Sellaista. We've arranged to replace the supplies lost on your way here. Kerro tarinasta. En mä tiedä tarinasta yhtään mitään. Paha kertoa tarinasta mitään, kun en mä tiedä tän tarinasta yhtään mitään, mikä tän tarina on. Ei oo hajuukaan. Your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. I'm eager to get to Hogsmeade. No niin, nyt täällä on tommoset ihme hanskakkin kädessä. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. Käyttääkö velhot hanskoja? I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. Että näin. Well clear of any of Victor Ihme hanskat. en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Mitähän nääkin on sitten? Ei mitään hajua. Ei tostakaan nyt tiedä. Noin, nyt on peli seivattu. Tuli tehtyä seivikin peliin, että ei peli luikahda sitten ohi, niin päästään nyt johonkin tästä sitten. Miten se tarkoittaa? Mitä tässä nyt piti tapahtua? Ah, there you are. Yeah, there you are. Me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly Näin. useful one at that. The mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object. Pelit seivattu. Tallennettu on. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one Professor teaching Weasley. spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience. And these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor.
This is the right area. I wonder where the flying page is. No just. Ei tästä tuu yhtään mitään. No mene nyt pois tieltä sinänsä. Voi morjes. Eiks tästä nyt tuu yhtään mitään? No miksei sitä leijuntaa voi tehdä? No just. Ei sitten toimi, ei. Tää hittoa tää nyt yrittää, ei mitään. Ei. Leijun nyt piru sieltä. Ei se vaan leiju, niin ei se vaan leiju. Just. Raakille peli. Ei edes mitään ohjeita. On tässä kai jotkut ohjeet, mutta mä en tiedä mistään ohjeista. Patsas on rikki, mutta kun sitä ei saa korjattua. Millä mä saan noi palaset yhteen, kun ei pysty leijuttaa noita millään. Lumos. Millä mä noita patsaan osia leijuttelen paikalleen, mutta kun ei se vaan leijuttele mitään. Kun ei patsaan osia tämä osa leijutella yhteen vaan. Just. Revelio. Ei tää oo hyödyttänyt mitään. Ei tää hyödytä mitään tämä. Revelio. Ei mitään nyt. Tää ei nyt vaan osaa tätä. Tää tyyppi ei nyt vaan osaa sitä. Kirjan sivutkin lähti, kun mä painoin, niin kirjan sivutkin lähti karkuun. Sinne meni kirjan sivut pyöriin tässä vaan. Tulen nyt takaisin sieltä. Lumos. Mihin sä karkasit kirjan sivut nytte? Kyllä on peli. Voi morjes. Mitään ei tapahdu.
Mä kuinka nappia painaa? On tää kyllä. Ei. Taikuri ei osaa, taikuri ei osaa. Mitä kerää? Kerää jotain eikö mitä kerää? Mitä hiton lehtiä? Ei kun se käskee mennä tonne. Tuolla on toi yksi lehden sivukin tuolla. Miten mä sen otan sieltä? Nonni, nyt mä sain kirjan sivun. Sainpas kirjan sivun kiinni. Mutta ei patsasta saanut kasaan. No sitten. Patsasta ei saatu kasaan. Näin se menee. Ei saatu patsasta. Näin. Kun ei patsasta saa kasaan, niin ei patsasta saa kasaan. Kiitos vaan vinkistä, että pitää kerätä jotain kirjan sivuja. En mä sitä niinku sitä en mä sitä ajatellut, että ne kirjan sivut pitää ottaa sieltä, vaan mä ajattelin, että se patsas pitää saada kasaan. Sitä mä mietin. Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Lue. Mä yritin katsoa, mistä mä tiedän. En mä tiennyt sitä, että ne kirjan sivut pitää ottaa. Tää on jostain suomeksi, niin olisi vähän helpompi tietää, että ota kirjan sivut, kun lukee suomeksi. Oi, jei! That's it. Very good. That's it, very good. Kun ei mitään tietoa. Että nyt täytyy tietää, että kirjan sivuja pitää kerätä sitten. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. No nytkö mä saan? No niin, nythän mä saan ton. Nonni, nythän mä saan ton patsaan sitten kasaan. Yes! No niin! No niin! Nyt mä sen patsaan sain kasaan sitten. Noni, onnistuhan se patsaan kasaaminenkin. Kun saa vaan oikeet loitsut vaan käyttöön. Näin se menee. Ovi on luukossa. Kun on oikeat loitsut käsillä, niin kyllä se silloin lähtee vähän paremmin. Näin se menee. Well, fancy meeting you here. Näin. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies. Kun mä ajattelin, että eikö mä saa sitä patsasta kasaan, millään nythän sen saa kasaan. It is. I haven't left the castle since I arrived.
Well, I shall endeavor to be the very best of guides then. Ei se ollutkaan mikään tehtävä, kyllä mä sen tiedän. Self-contained too. We should be able to find you. Kerro hahmosta. Jack Moon tää on. Ihan 5/5. Jack Moon. Ei kun Jack Moore tää on. Ei muu. Ei oo kuu. Ei oo mikään kuu. Näin. Jack Moore. Eikä kuu. Ei ollut muun. Jack Moore. No kyllä semmonenkin korjaustaika tai sitten toi, että jos haluaa jotain kaukaa ottaa, niin semmonen, että sen saa tästä näin, tulee kaukaa otettua tavaran. No niin, nyt mennään kattoon tätä. Mitä tää haluaa. Thank you, by the way. Katsotaan, mitä tää haluaa tää. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Ihan hauskahan tää on tää, niinku tää tämmönen taikapeli. Mitä mä sanoisin? 3/5,5 pistettä. Ei nyt ihan 5/5, mutta 3/5 pistettä. Melkein 4/5 on tää peli. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me. Tää semmonen. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner. 3/5,5 pistettä päälle. So how did you manage to get on the Näin. library side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to No, disagree. miksi oisit nyt tullut siitä? Just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Hienon näköistä tässä maisemissa. Vaikka tää on PS4-versio, nyt tää on ihan hienon näköinen, mutta ehkä PS5-versio voisi olla vielä näyttävämpi. Vois vielä näyttävämpikin. Mutta kyllä tää PS-versiokin menettelee. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Noin, mä kerään noin sienetkin pois. Miau. Oh? Any you'd like to share with the class? Keräsin noin sienet, onks täällä muuta kerättävää? Tuun keräämään. Ei! Poistuit alueelta! Oi morjes! Tulee sanomista, kun poistuu alueelta. Pelialueelta ei saa poistua. Ei tää oo sitten, onks tää ees toi avoimen maailman peli, kun tässä tulee sanomista, jos poistuu pelialueelta? Ei saa poistua pelialueelta. No. Hitto, kun ei saa poistua pelialueelta. Avoimessa maailmassa mikään ei määrää, missä sä meet. Näin se menee. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them.
unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Tulee sanomista, että ei saa poistua pelialueelta. Sinua rangaistaan. Näin se menee. Kiireesti takaisin pelialueelle. Älä poistu sieltä tehtäväalueelta. Noudata tehtäviä. No justiin. Äkkiä takaisin. Ei saa mennä sinne. Sinne ei saa mennä. Heti rankaistaan. Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's... A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he's a caretaker. Oh, is your sister in She was. She's not relevant. Noin, kerätään nekin sieltä sitten. Kerätään nekin sieltä sitten. Tiedä missä tässä nyt mennään, mutta mennään. Nonni. Pääseekö tonne? Lukas, ei vielä pääse, ei. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. Hei, tänne pääsee. Yes! Isoon arkkuun minä pääsin sinne. Hetkinen, mitä mä arkusta sain? Mitä isosta arkusta tuli? Noin. No niin! Ton näköinen, hän on tän näköinen. Mitkä puutsit? Yes. Ei tollasta laiteta. Nohoi. Nyt luikatettiin vaatteet, uudet vaatteet. Diu. Noin luikatettiin vaatteet sille. Nyt sitten nyt on vaatteet. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes. Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Jack Moore halusi uudet vaatteet. And a short list gives you plenty of time to look around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Tää on vähän niinku keisarin uudet vaatteet.
No, mitä tää nyt pitäisi tehdä? What? Mihin tää nyt meni? No just. Johonkin ruokalaan tää. En mä tänne tullut ei tultu nyt syömään mitään, juomaan mitään. Siellä oli, onks siellä joku arkku? Missä se arkku on? Heh. Siinäkö se oli? Ei kun täällä ylhäälläkö se on? Siinähän se oli joku tommoinen. Ei kun se on täällä vielä ylhäällä, mennään tänne ylös. Täällä se on jossakin. Hetkinen, eihän oo. Ei kun onpas se tuo ylhäällä, vielä ylös. No se on Lukassa, voi voi. Se oli luukossa. Sitten. Eikö nyt mä oon lähellä tota? Noniin. I'll be right with. It's you. Just a moment, please. Meniks mä nyt oikeaan paikkaan? Hello, sir. I'm looking for a new wand. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. No niin, karvanaama. Näytäs nyt, mitä tapahtuu. Kauhea parta sillä tällä tyypillä on. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. No niin. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear, oh dear. Nyt se oli, ei se ollut se. Se ei ollut se. We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. Yes. Nyt me saadaan taikasauvaa. Let's give this one a try. Oi oi. Oh goodness. Oi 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 oi. Looks like it's back to the shelf for you. Ei se ollut sekään. Proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. No. Where are you? Missä sinä olet, taikasauva? Missä olet? There you are. Yes. Yes. You might be the one. Here. Take it.
Vanha keppi, ei. How intriguing. Ei vanha keppi, ei. Tommonen. Tollanen. Ei. Curious indeed. Ei. No ei. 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 How intriguing. Curious indeed. How intriguing. Mä en tiedä näistä mitään, että ei mitään hajua, mutta Curious indeed. How intriguing. toi on noin. Tollanen se on nyt se keppi. Sellainen se on. Siinä on taikasauvaa sitten. Siinä on hänen siinä on Jack. Siinä on hänen taikasauvansa. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Jack Moorin taikasauvaa. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seems No niin, nyt on taikasauva. powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. Oksennuksen värinen. The dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Noin. Tässä sitten täällä on parturi, kahvila, lentoopettelu, joku kirjoitus. Mennään tonne. Ei koitetaan se toi. Kirja, ne. Tänne sisään vaan. An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you Näin. I am the proprietor here. Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something. Perusoksa ulkoota. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcraft. Hitsi mikä karvanaama. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seen it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good.
Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Mikä se sitten oli? Mikä toi lehtijuttu? Mennään tonne lehti. Ei kun mikä se yksi oli? Ensiksi se... Mikä se toinen oli? Onko siinä Saksenkuva? Ei se kai Saksenkuva ollut, ei. Ei kun toi se oli. Toi. Mennään tonne. Nyt tässä juostaan aika luikkaasti. Tästä pääsee juokseen. Nytkin on luukossa. Welcome to J. Pippin's Potions. Mikä sitä nyt löytyi? Yes! Nonni! Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Nyt luikautettiin uusi viitta päälle vaan. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always... Jack Weed, ei, kun se on Jack Moore. Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Nohoi. Otetaan se siitä matkaan sitten. Käytiin vähän kastumassa.
Viittaa vähän kastui. Mutta se ei menoa haittaa. No just. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. No niin, ja sielläkin on tämmönen kauhea partaukko. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they Hei kirjaston täti, voisitko lukea välillä chattia, vaikka se lukeminen on sinulle välillä hankalaa? Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, Tossa I ja. have plenty of plants. Grow everything myself. My even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. Pitää löytää hänet vaan. Lukossa. Lukossa, saa. Pitäisikö mun vaihtaa takaisin toi? No en vaihda. I officially have all of my supplies. Tuolla uudella mennään. Däy. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. Mitä olet ostanut? No just! Mikä tää nyt on sitten? Morjes! No niin, heti päästään rähisee. Draw it away from the building! Away from the village! Are we reaching it at all? Keep at it! We'll wear them down eventually. A taste of his own medicine. Nicely done! Jeu, kun lähtee tavaroita sieltä vaan! Oi, ei pystynyt väistään! Ota tavaroista siitä, saat. That's right, you lumbering louts. He's faltering. A few more hits to do the job. Leviosa. Jui! Jui! Nohoin! Kyllä lähtee! Ja siitä lähtee! Isku viimeinen! Di. Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were Pääsihän tässä taistelee. Oikein kunnolla sauvaa paukuttelee.
Pääsi paukuttaan sauvaa oikein olan takaa. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. En tiedä kuka se oli, mutta sitä pääsi onneksi. Pääsi heitteleen tavaroita sen päälle vaan. No niin se katos kun Pieru Sahara. Repair. Singer to worry about. Repairer. Nohoi. Kirjan sivut tänne vaan. Onks nyt kaikki kunnossa? Mr. Hill was just singing your praises. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce Mikä tyyppi? Hitto mikä hiukset. Ei, morjes. in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Ei, morjes. But I can offer you something much more. Ei, morjes. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections. Life-saving protections. And ei, morjes. last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes. En mä ainakaan kehtais pitää tommosta tukkaa. En ainakaan ite kehtais pitää. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. En ainakaan ite kehtais kulkea tollasella tukalla yhtään missään. Hei, tätä saa hanskat kiinni. No. No en mä nyt rupea ostelemaan mitään. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. Mitähän Nuulo 22 näkee pelissä, kun sinne katsoo? You're most welcome to peruse my... Noi. At your leisure. Mitkä vaatteet? En mä nyt tommosia vaihda. Ei morjes.
Näillä mennään nyt. Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. Näin. Älä lue ääneen, kun ei mitään onnistu. Nuulo 23. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Mikä ääni. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Yes. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Hey, morjes. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with. How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Mikä ääni. The caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Hitsi mikä ääni, mutta ei voi mitään. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promised to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. No niin, nyt katsotaan mihin tässä pitäisi mennä. On that note, I think we should head back to the castle. Revelio. Hörpätään siitä vielä kuppinaamari, oikein kannunaamariin ja nyt mennään. Herkut ja kannut naamaan, niin voidaan lähteä liikkeelle. Noniin, nyt voidaan lähteä meneen, kun on taas hörpätty, syöty jotain ja hörpätty naamariin. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. Noin, se otettiin se herkku sieltä ja kuppi sieltä naamariin, niin jatketaan taas mukavasti. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already.
Don't want to risk another detention for getting back after hours. Tässä niinku hauskoja juttuja tässä pelissä vaan on. Ei mitään tietoa, mitä tässä pitäisi nyt tehdä. Miksi mä en pääse täältä pois nyt? Hitto soikoon. Hitto! Mihin tässä nyt pitää mennä? Voi saakutti. Hitto, kun kartalta ei pääse pois. No. No miksi ei saanut luikahtaa sinne? Ei tästä tuu mitään, ei tästä tuu mitään. Miksi tätä ei pääse pois? Konomi ruumi. Ei tässä oo mitään, minne tässä mennään. Mä menen tonne. No ei sinnekään pääse. Ei pääse minnekään. Exittiin vaan. Ei pääse sinnekään. Minne tässä nyt pääsee? Jäikö tää nyt tähän sitten pyörimään? Voi jumman kautta. Mennään tonne sitten. Kun ei pääse minnekään. Kyllä tuntuu, että tää välillä niiaa tai jotenkin tää peli niiaa. Save game. Nohoi, saving the game. Noin, se on seivattu. Peli on seivattu. Sait kirjeen. Tule käymään. I've discovered something in the locket we found at Gringotts. Ei. Ei hitto soikoon.
Noi haukataan omena siitä. Revelio. Noi, otetaan siitä sellainenkin. Noho, siitä sellainenkin. Missä tää olisi? Onks tässä jossain muuallakin? Revelio. No ei oo. Toi me otettiin jo toi. Revelio. No ei lähdetä tosta. Aukaise siitä se. Yes. Ei pyöritetä sitä. Nyt meidän pitää mennä alas. Aika runsaasti alas. Aika pitkälle saa juosta. Ollaan aika lähellä. Missä se tuli oli? No. Eiks täällä ollutkaan sitä tulta missään? Ei pieru. Voi, onko se tässä jossakin? Revelio. Tossa se on, se tuli. Juokse! Kun sai juosta, kyllä sai juosta aika lailla. Noni. Professor, I'm glad to see you.
And I you. Suunnistaja 22. Kyllä sai juosta aika lailla. In Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. But how? Kyllä. And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news. Tekohaukotus ei ollut. And dark wizards are after you. They want what we found in that vault. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Heck. Hitto, kun rupee haukotuttaa. Sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Heckett know to expect you. Reparo. Leviosa. Accio. Reparo. Lumos. Accio. Leviosa. Accio. Leviosa. Accio. Perhaps I'll come back to this. I don't think I can do this now. Best to come back. Jes. Arkussa on jotain. Onko tässä jossakin muullakin joku arkku? Hetkinen. Onko tässä jossakin muuallakin jotain? Ei oo. Nyt mennään kattoon. Kukas siellä kattelee? Heard you're defending Hogsmeade against trolls. Alas juostaan. Juokse. It was an Accident. accident. Revelio. Nohoi.
Might some kind soul help me? Nyt ei kerkiä auttaan. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. No niin, Seems Cross taas. Wands isn't as secret as it's believed to be. If only a new student were to help me with my Revelio. Ylös vaan, ylös vaan. Revelio. Repair. Level. Nohoi. Hyvä. Kirje, kirje, kirje. Revelio. Attention, fellow artists. Another performance, if you would. Mikä soittaja? Ihme musisointia. Juman kautsi. Ihme musisointia vaan. Kyllä saa juosta tässä pelissä. Ei tässä ole mitään ratsua, millä pääsis vähän luikkaamista.
menemään sillä nopeasti. Glad you could make it. Lucan's just over there. Sieltä otettiin semmoinen. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. Mikä kiharatukka? Tukka on kiharalla. Really impressed Sebastian. Mutta katsotaan mitä tästä nyt löytyy sitten. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Don't really see the value in organized dueling. Senseless fighting, in my opinion. Nyt katsotaan. It's not senseless at all. It requires teamwork, reflexes and spellcasting. You might like it if you tried it. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along or duel alone. Care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. No niin, se on tappelu. Mitä tässä pitäisi? Jaa, tässä joudutaan taistelee. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up. Sehän meni luikauksella. Kun paukutettiin menemään tolla velhokepillä paukutettiin menemään, niin se meni kuin luikaus. You now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spells. No voitokas. Hyvä. And I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Ei oo Wands vaikeeksi tehtyä. Hope to see you back here again. No niin. Glad you're back. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know.
No niin. Something. You'll get it. Next time, perhaps. Noin. Excellent fall. Noin, se meni sieltä. Se meni kun Tactulers. Se meni sieltä aika ruikkaasti. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Kaksikymmentä HP:tä tuli sieltä. Se haluaa, että vieläkin. Is the next round of crossed ones all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. No niin, lisää vaan. Mikäs seuraava on sitten? Yes, Nasty. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Apologies in advance. Ei pääse pois. Lumos. Lumos.
Kun meinasin lähteä kylmäksi. Voimat kaikki meni. Kaikki voimat meni mitä oli 6 pulloa. Nyt oli 6 pulloa, niin kaikki meni. Hitto kun meinasin lähteä. After that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning. Or at least surviving the next round. Hitto kun meinasin lähteä. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. No hoi, nyt on se hoidettu se homma sieltä. Taikoja on opeteltu. Niin että luikaus käy. Taikoja on opeteltu. Sitten pitää pistää täältä. No, ei sitten voida tehdä sitä. Ei voida seivätä. Menee tänne jonnekin tämmöiseen. En mä tämmöiseen nyt halua. Eiku nyt mä voin. Mennä tänne ja... Luikauttaa savinkin siihen. Saving in the completing. Rebellion. Joo, mikä sieltä nyt tuli? Mikä sieltä nyt saatiin? Ei joo, ei. Ei, morjes. Mitä yömyssyä päähän laiteta? Mitä yömyssyä päähän laiteta? Mutta unihattua me ei päähän laiteta. Sehän nyt jaksaa soittaa ihan hyvinkin. Hitto kun tuosta unimyssyä me ei päähän laiteta sitten. Näin se menee. Pois tieltä, kun tätä juostaan. Pois tieltä, pois tieltä.
kind soul help me? No ei nyt kerkiä auttaan. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate. Tässä on vähän muutakin tekemistä kuin autella nyt. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. No niin, keskity. And keep your wand steady. Good work. Se on nyt sitten tehty. Pois tietä, kun kiire on. Kiire on. Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckert. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your No other niin. to improve your skills. Aika pitkälle ollaan päästy tässä sitten tässä. Kiitos kaikille seuraajille tästä, kun tätä te olette halunnut, että velhopeliä pelataan. Niin tässä on kaikille kiinnostuneille velhopelistä. Kiitos kaikille seuraajille ja tässä on vähän sitä velhopeliä sitten. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. Moi Niilo. 5 minutes. Niin, hänen huoneeseen 5 minuuttia. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor, näin. We have no choice. Kiitos. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. Moi homppeli. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Näyttelijä vaihtuu. Mihin tässä nyt sitten pitää luikahtaa katselemaan? Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea.
Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey. A portkey? Kiitos kakkosesta, kiitos kakkosesta. I barely follow myself, and I was Eihän tuolla ei saa mitään. Kyllä kakkosella saa. Ihan hyvinkin. We found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned... No niin, nyt katsotaan mitä tässä pitää vielä tehdä. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves the poltergeist. Aside from Saako sillä uudet stringit? he loves nothing more than telling on the likes of us. Ei. Rahe kakkosella kyllä hirveästi saa. Sillä saa hyvät kahvit kyllä, totta kai. Kahvit saa kyllä. Oi, siellä on kirjan sivu, pitää ottaa talteen. That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay. Jännä, että nämä on eri tuvista nämä tyypit ja menee täällä kaksin. Kaksi eri tupaa menee täällä kaksin eteenpäin. Kaksi eri tupaa menee eteenpäin. Missä ne kirjan siivut on? Nohoi! Nappastiin kirjan sivut aika mukavasti. If I can see you, the prefects might be able to as well. Be careful. Miten sen muka näki? No niin, miten sen muka näki? No, try again. Miten se muka näki? Juman kautta se muka näki. Hitto, miten tarkka silmä. Mikä tarkka silmä? Hitto. Vai kuuliko se, että mä meen siitä? Kuuloon kuin gepardilla.
It's still here. Quick, behind the bookcase. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Nonni. Trust me. Is someone there? Is that you? Is someone? The library is no place for larking about. No hitto kun se kuulee. Hitto se kuuli aika nopeasti. Taas pitää ottaa uudestaan, se kuuli aika nopeasti. Se kuuli aika nopeasti, hitto se kuuli nopeasti. Sillä on tarkka, silläkin oli tarkka kuulo. Sillä oli ketun kuulo, ainakin tolla oli. Tosi semmonen tarkka. No taas se kuulin, no. Hitto se kuuli kun luikaus, taas se kuuli kun luikaus. Hitto se kuuli kun luikaus, ei sitä voi mennä mitenkään näin näppärästi, mitenkään näppärästi, kun se kuulee kun luikaus. Ei sitä voi mennä sillä menee, pysähtyy, menee sillä näppärästi. Here it is. Is someone there? Is that you, Peeves? Good gracious, what a mess! That wasn't so difficult after all. Now to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Revelio. Ghost, don't let her see you. Leijuuks täällä? Mä yritin katsoa, että menikö sitä kirjan sivuja siinä. Ei siitä leiju siitä joku. Mihin se hävisi? I'll be quieter than a jobberknoll.
at all hours of the day and Nonni. Se meni taas siinä, kun se tuli valittaan. Edistää sormet, ei tehdä sen riehui. Se meni sitten siinä. No, taas me yritetään kovasti. No niin, yritetäänpäs nyt sitten mennä, jos me edes päästään minnekään. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ghost, don't let her see you. No voi piru, se oli 2 saamari, kun se... Hitto, kun se rupes valittaa. Voi hitto, kun mä törmäsin sen toiseenkin. Se on 2 niitä. Hitto, kun siellä on 2 niitä. Hitto, kun mä törmäsin siihen yhteenkin. Älä anna niiden kummitusten nähdä sua, mutta kun ne näkee, kun luikaus. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ghost, don't let her see you. Should be in the clear. There's no need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts... Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic.
No voi hitto. And his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. No niin, se meni näkemään, se meni näkemään. Don't Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Hitto. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Hitto kun se menee kertoon, mistä me päästäisiin. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Missä se on? Tossa. Ei tohon. Noin. Repair. Of course, traces of ancient magic. There must be more to it. That's it. This lead. Mitähän sieltä nyt löytyy? Kello on yli 6 jo. No mutta mikä se oli se, mitä sieltä löytyi sieltä? Mikä toi tommonen maski on? En mä mitään maskia tolle laita. Not surprising. Guards at the ready.
Oi! Ei! Se putoo, voi! Hippii! This must be the way forward. To where? No ei se tule sieltä. Ei! Repair. Hash. Repairer. No, ei se toimi. Lumos. Leviosa. Ei se pysty hyppään. Meinas pudota. Joku hiton maski tuli sieltä. Joku saakutin maski tuli sieltä.
Miten tonne nyt luikahtaa, voi piru? Nearly there. Best keep my wits about me. Nohoin. Nonni. Nyt sinä luikautettiin. Pienen tippumisien jälkeen. Hei! No niin, nyt silloin sopivat hanskakki. Sopii tähän asuunkin sitten. Noi hanskat löytyi toisetkin. Oh. Ei, kun tippataan. Siitä sai, velhoilija sai aika paljon pataan. Velhoilija sai pataan. Kyllä velhoilija sai pataan, että lähtee. Ei voi mitään. Oi kun sai, velho sai aika hyvin turpaan. Joo, ei velho pärjää tässä oikein. Ei voi vidu mikä peli. Ei velho pärjännyt tossa noille hitsin panssaritareille noille, niin ei velho pärjännyt. Yritin paukuttaa niin paljon kuin velhosta lähtee, niin.
Oi, kuuttaa velho. Ottaa velho pataan aikaan. Noi velho otti pataan. Ei, kaikki leppäriää. Ei velho pärjää kaikille ritareille, kun ne tulee kaikki päälle, niin velho ei pärjää. Voimaa ei ole. Velholla on yksi voima. Velhotaistelijalla on yksi voima vaan. Ja sinne pudottiin! Hei. Sinne velho lähti kylmäksi. Noin, sinne lähti velho taas. Näin se lähti velho taas kylmäksi. Ei pärjää velho näille tyypeille. On heikko. On taas heikko velho taas. Niin kuin vähän kuin ritarissa olisi. Ritari on semmonen luikauksen semmonen, että ei tehot riitä. Pitäisi olla enemmän tehoa velholla. Ei, se tulee sieltä. Älä taistele noin paskasti! Ei, kun tulee pataan. Paskat tää. Ei. Ei pärjää, ei pärjää. Ei pärjää, ei. Mä yritän kaikkeni tehdä, että mä saan noin kaikki pois. Mä saan osan siitä pois, kun kaikki hyökkää päälle yhtä aikaa, kun yleiset syyttäjät tulee. Mä saan noin 2 pois ainakin. No ja sinne velho lähti!
Ja sinne velho lähti. Taas se lähti kuin luikaus. Näin. Miten voi olla näin huono pelaaja jokaista peliä? Oi, ja sinne lähti velho. Mun kautakkus saa taistella ja saa taistella. It is a book after all. Mun kautakkus saa taistella. Lasten peliä ei osaa. Sinne lähti velho. Hienoa. Meneekö nyt? Frakin X-pelaaja. Nyt katsotaan mitä tässä tapahtuu. Pidä pohjassa. Mä en osannut pitää pohjassa enkä osannut tehdä mitään. Semmosia tiettyjä juttuja. Ai pitää sitä tiettyä nappia pohjassa, en mä sitä osannut tehdä. Sitä, kun se tekee sen suojaympyrän, niin sitä en mä tiedä, että sitä pitää muistaa pitää pohjassa. Sitäkin olisi voinut pitää pohjassa. Ihme taikajuttuja. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Morganach. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual Me päästiin aika hyvin tässä pelissä. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a fifth year. I've never heard. Mitä tässä nyt tapahtuu? Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination. Ei ole vielä tietoa tämän tarinasta vielä. It was not your imagination.
Professor Rackham can see them too. Kohta pääsee We've never known rauhoittuun. of another who could. I don't understand. What are they? Mitä tässä puhutaan? Mulla ei ole vielä hajua, että mitä tässä tapahtuu. Particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But... Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. No nyt me ollaan pelattu tätä aika hyvin tätä peliä, kun tätä haluttiin, että tätä pelataan, niin nyt tätäkin on sitten pelattu. It must be wielded by a select few. Miksi kaikki pelit on jätetty kesken? Ei niitä kaikkia kesken on jätetty. Spider-Man pelattiin läpi. Ja tietyissä peleissä ne loppuvastustajat on vaan ylitse pääsemättömiä. Näin. Niin kuin siinä zombipelissäkin se loppuvastustaja, niin se on ihan uskomaton. Ihan uskomaton. Mä oon yrittänyt sitä Dead Islandin, onko se 2, siinä zombipelissä, niin se loppuvastus on ihan ylivoimainen. Se on ihan ylivoimainen. Mitä mä oon testannut, pelannut sitä aika uskomattomasti. Ja sitä saa kyllä sellaisella raivolla pelata, että ei ole mitään rajaa. I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Me ollaan päästy hyvin pitkälle tässä pelissä, että lähtee sitten. Miten nämä voi olla kavereita, 2 eri tuvasta olevia tyyppejä? Oh, Sebastian. What will your uncle say? Revelio. Revelio. Reparo. Off on another adventure, are we? Mikä se oli? Täällä on tää. Joku tommonen. Väärään suuntaan mennään taas.
Revelio. Juoksee. Revelio. Tässä on jotain. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Hän lähtee Lontooseen. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well.
Saving complete. Saving in the complete. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so. Joo, nonni. Nyt me ollaan päästy aika pitkälle tässä Potteripelissä, niin pitäisikö jatkaa seuraavalla kerralla? Ei muuta kuin pidetään kiitoksia kaikille ja näihin kuviin ja tunnelmiin. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given. Ja kun pitää mennä vielä tässä ei pääse. No ollaan me seivattu tää, niin näihin kuvia tunnelmiin.